Morjesta YouTube ja mun kanavan tilaajat ja kattelijat. Joo, Pasi Radio sitten lopetti toimintansa täysin. Mä kattelin muun TV-videon, että tämä on tosi juttu nyt, että Pasi lopetti jostain syystä. Mulla on omat spekulaationi asiasta. Ehkä se lapsen syntymä on siinä osasyynä. Saattaa olla. Ja muutenkin, kun on nainen, ei sitä viinan kanssa voi läträtä, vaikka olisi kuinka niin sanotusti kova juoppo. Tai en tiedä, onko juoppo. Huumoriahan se heittää Pasi aika paljon, että ota nyt sitä selvää asiaa, minulle tietystikään kuuluu. Mutta Pasi Radio loppu. Se on harmi, se oli aivan hyvää meininkiä Pasi Radiossa. Mä kuuntelin itse sitä aika paljon yhteen väliin. Ja se oli semmonen juttu. Ja sitten mulle tuli siihen läppäriin. No niin, siihen tulee akku ja sitten 3 gigaa muistia on vain löydetty. Siihen ei tullutkaan 4 gigaa mitä piti. Mutta läppärin akku on tullut. Se on kesäkuun alkupuolella pitäisi olla, että mä ostan sen sitten silloin kai. Se on niinku matkakäyttöön tarkoitettu se läppäri, niin mä yhdellä toisella videolla mainittenkin asiasta. Ja mä tilasin tänään, tai tilasin, vaan ostin Huutonetin kautta HD-webkameran sitten. Että kun 200 tilaajaa paukkuu, niin saadaan sitten se heti saman tien se live-päivä. Sitä pitää testata, että onko siinä minkämoiset viiveet siinä livessä. Jos siinä on aivan mahdottomat livet, viiveet ja aivan huono äänenlaatu, niin se on, ja alle 40 katsojaa koko ajan, niin se on sitten pakko varmaan se live olla, että poikki vaan sen aikaa. Täytyy odottaa, että se 40 katsojaa tulee siihen koko ajan tosiaan. Se on, pitää saada se 40 katsojaa. Ei sitä oikein ole mitään järkeä pitää sitä liveä, ellei ole tietty määrä katsojia. Niin te saatte keskustella mun kanssa sitten siellä. Niin kun te kirjoittelette ja mä vastaan kommenttiin. Sitten mä voin soittaa muutamia puheluita muutamalle YouTubettajallekin. Mulla on semmosia suunnitelmia. Ja sitten niin kuin ootte nähnyt, niin uutta mun kanavalle on tullut uusi banneri. Sen teki Slaveppi. Ja mä en nyt oo tehnyt videoita kuvannut aikoihin niin kuin oikein kunnolla. Tänään on 2 videota aiemmin kuvannut enemmän läskiksi. Ja yhteisvideoita varmaan tuloo. Jos jonkun kanssa tuloo, niin Aatamin kanssa varmaan taas tulevaisuudessa, jos ei niin, sitten striimi vieraana taas. Se striimivieraus, se on hauskaa siellä striimis olla. Ja selvinpäin striimis totta kai on tosi hauskaa. Jotenkin niin semmonen, tulee niin jännä olo, kun striimivieraana on niin innoissansa koko ajan, kun se on mulle niin uusi juttu tuo striimivieraus homma. Ja näistä videoista, että mä yritän saada näihin nyt sitten jonkinlaista säännöllisyyttä. Eli aina 3 päivän välein niin 1-2 videota yrittää saada putkeen, niin olisi sitten jotain kattomista. Että mun mielestä 3 päivän välein on aivan hyvä aika. Että jos 2 videota julkaisee peräkkäin sitten silloin 9-3 päivän välein, niin ei se kyllä mun mielestä liikaa ole. Teidän on nyt pakko vaan tottua siihen, että asia on näin ja tämä on näin. Jees, jos et ole tilannut mun kanavaa, tilakkaa mun kanava ja pistäkää ne peukut sinne ylöspäin eikä alaspäin. Tietysti YouTuben algoritmi määrittää sen alaspäin peukukin, mutta se olisi se tietysti. Ja ei mulla taas oikein muuta. Tää oli tämmönen mielipide viharahosta ja pääasiallisesti. Tai ainakin tämän videon nimeksi tulee semmonen. Ja kuunnelkaa heviä, niin on mieli leviä. Morjesta vaan.